No, miten sä, millaisen lupauksen sä pidät rauhan kanssa? Mitä se tarkoittaa? Mä sanoisin, että ehkä meillä on todella paljon rauhattomuutta tällä hetkellä. Että kun avaa telkkari ja huomaa, kuinka paljon rauhattomuutta on tällä hetkellä ylipäätään yhteiskunnassa. Rauha voi olla, ehkä mä merkitsen rauhan niin kahdella tapaa. Rauha ei ole pelkästään sitä, että sä oot meditoimassa 24/7, vaan sitä, että se kaikki sun toiminta pitäisi edistää rauhaa jollain tavalla. On vaihtoehtoisesti toimintoja, esimerkiksi vaikka vihapuhe, rauhan, niin kuin tämän, lietsominen tai kansanryhmän, onko se kiihottaminen, on se oikea sana, niin, ne toiminnan tuloksena, kun näitä tekee, niin nehän ei edistä rauhaa millään tavalla. Sen sijaan, jos me tehdään toimintoja, jotka edistää rauhaa, niin se on mikä tavallaan itselläni on semmoinen päämäärä. Ei pakko olla semmoista suoraa konkreettia joka asiassa, että jos mä juon nyt vettä, onko sitä rauhan edistämistä, vaan, ehkä semmoisena yleisenä muistutuksena itselleni on just se. Että mä oon rauhan asialla. Niin, just näin, kyllä. Kyllä. Mä, oon, niin kuin, mä edustan rauhaa, tai pyrkii siihen, että mä edustaisin rauhaa. Kyllä. Olisiko se? Kyllä. Mites, niin kuin, että okei, mä ymmärrän politiikkona, silleen, että okei, se tulee niihin policies tai semmoisiin asioihin, mitä sä viet eteenpäin. Miten joku normi-ihminen, pystyisikö, miten hän pystyy edistämään rauhaa? Miten normi-ihminen pystyy edistämään rauhaa? Aina kannattaa aloittaa itsestään. Että onko rauhallista sisällä? Niin. Ootko sisällä rauhallinen? Koetko, että pystytkö ruokkimaan sisäistä itseäsi? On se eri tavalla. Jotkut ruokkii sen uskonnon kautta, jotkut ruokkii sen oman itsensä toteuttamisen kautta. Mutta sitten se, että pystytkö tekemään sitä. Voitko sä kokea olevansa rauhallinen? Se on se meemi, missä oliko se nyt joku koira istuu jossain niin just tämmöisessä hyvässä pöydässä ja ympärillä tota palaa ja silleen, it's fine here, tyylinen. Niin se on aika huvittava siinä mielessä. Kaveri on rauhassa siinä. Kaikki ympärillä palaa. Mä en tiedä, mikä se meemi alkuperäinen tarkoitus on, mutta kaikki ympärillä palaa, mutta sä oot sisältä oikeastaan se rauhoittunut. Ja se auttaa myös tosi paljon niin kuin navigoimaan elämässä eteenpäin. Keskittymään ja tekemään päätöksiä, jotka ei ole hätiköityjä siinä mielessä tai niin kuin semmoisesta yllykkeen kautta. Tai semmoisia niin kuin impulsiivisia, tai että sä oot vaan reaktio, sä oot tulos niin kuin toisten ihmisten, sä vaan reagoit asioihin. Mä mietin vaan silleen, että mä itse huomaan itsessäni, että jos mä hengaan paljon somessa, niin se saa mut jotenkin reagoimaan asioihin, koska sieltä tulee niin paljon ärsykkeitä niin sanotusti, että jotenkin tuntuu, että syke kiihtyy, tai semmoinen, että sä, vaikka sä istut tai makaat siinä, mutta silti mulla tuntuu siltä, että mä olisin tehnyt koko ajan jotain raskasta ja tärkeää työtä, mutta todellisuudessa mä en tee mitään. Tuleeko sulla samanlaisia viboja siitä? Tulee, varsinkin kun postailijana silloin tällöin sosiaaliseen mediaan vähän omia ajatuksia yhteiskunnasta tai ylipäätään kaikesta, niin ainahan siellä on joku kommentoimassa jotain ilkeetä, epärauhallista, epäyhdenvertaista. Ja sitten siitä tulee sellainen fiilis, että se on vähän niin kuin joku tulisi, vaikka sä oot koneen takana, kirjoitat jollekin tosi rumaa. Se, joka sen lukee, sehän vastaanottaa sen sille, ihan kuin sanoisit sen päin naamaan toiselle henkilölle. Tämä on jotain, mitä some on aiheuttanut sille psykologisesti. Social Dilemma Netflix-sarja kannattaa katsoa. Joo, itse asiassa se on, varmaan katson tänään, niin kuin ton Social Dilemman. Ja se kertoo tosi hyvin sen, että se psykologinen reaktio, mikä siitä tulee, se on aika samanlainen, että joku tuli sanomaan sulle. Mutta sitten taas, jos sä kirjoitat sen, niin sä voit luulla, että haamaan tällä trollitilin takana, kasvoton, nimetön, ja tyyppiä sanan jotain asiat suoraan, niin se on yksi tapa luoda pelkoa toisen henkilöön. Itsekin huomaan, että aika usein, kun mä kirjoitan jotain someen, niin se selkeästi kommentti ei ole millään tavalla liitty aiheeseen, vaan se on jotenkin vaan semmoista haukkumista, vihan purkaamista siihen yhteen kommenttikenttään. Ja varmasti se aiheuttaa jollekin, joka tulee kakkosena katsomaan sitä kommenttia. Ja sillä, ai joo, onko tämä joku negatiivinen juttu, kun tämä yksi kirjoitti negatiivisesti? Siinä on myös sekin, että kun me kommunikoidaan tässä niin kuin face to face, niin me tulkitaan tosi paljon niin kuin non-verbaalisia asioita ja kehon kieltä ja tällaista. Ja sitten me ymmärretään sen jälkeen vasta, niin kuin, että okei, mitä tämä toinen ihminen yrittää sanoa. Mutta sitten jos sä saat tekstiviestin, niin siitä lähtee kokonaan se non-verbaalisuus pois. Kyllä. Ja sitten sä saatat tulkita sen ihan väärin, vaikka se on selkeää tekstiä.
Ja sitten jos sä lisäät tohon vielä sellaisen, niin kuin, että onko toi nyt sarkasmi. Tiedätkö, jos sä meet sellaiseen niin kuin henkiseen tilaan, että joku kirjoitti, että hei, olipas hyvä pointti, sitten onko toi sarkasmi. Tiedätkö, niin kuin, missä tiedät, että se ei ole sarkasmi? Niin, niin. Joten mä oon miettinyt tota asiaa. Mä en ole itse niin, kuin niin kuuluisa, tai en ole saanut niin paljon vielä. Ehkä joistain videoissa mä oon saanut vähän sen ilkeämpiä kommentteja. Mutta mä oon kuitenkin treenannut itteni henkisesti siihen, että joku päivä tulee, että mä saan tosi paljon negatiivisia kommentteja. Mm. Ja mitä mä käläsin silloin tehdä? No, tää on nyt on helppo sanoa, kun ei ole vielä siinä tilassa, mutta mä ajattelin silleen, että hei, tulee myös hyviä kommentteja tosi paljon. Ja sun saattaa olla 10 huonoa kommenttia ja 90 hyvää kommenttia, mutta sit meidän aivo toimii kuitenkin silleen, että me kiinnitetään huomiota aina siihen, hei, missä mun pitää parantaa, mitä mun pitää tehdä. Ja negatiiviset asiat on yleensä ne, mitä pitäisi parantaa. Niin siis sä keskityt siihen 10 huonoa kommenttia, missä sua haukutaan ihan maan tasalle tai whatever. Niin annaks mä sille voimaa? Mä en ikin lähde kirjoittaa takas, koska mä validoin silloin tämän henkilön kommenttiin. Mä nostin sen kommentin ylös, tietysti, silleen, että hei, mä aloin nyt biiffaa ton äijän kanssa. Mitä mä tein? Mä annan sille niin kuin, turhaa huomiota. Ja sen takia mä sanoin, että ne pitää vaan, niin kuin, niitä ei pidä katsoa. Ne ei ole hyväksi niin kuin, mielenterveydellä. Ja mä sanoisin sullekin niin kuin, ystävänä, että sä et voi sille mitään, että joku henkilö on kirjoittanut noin susta. Se on tosi ikävää. Ja just move on. Kato niitä hyvin. Se on tietynlainen kupla. Mutta tietysti kannattaa olla mieluummin positiivisuuden kuplas kuin negatiivisuuden kuplassa. No just näin. Eikä mä välitä trolleista. Yep. Mä tiedän, että niitä tulee. Ja niitä tulee ihan vaan sen takia, koska ne ei tykkää sitä mun pointista. Koska se on poliittisesti jotain mieltä. Ja se henkilö voi olla poliittisesti jotain mieltä. Mä tästä on tullut monta artikkelia, kuinka trollitkin on mahdollisesti jotain palkattuja tyyppejä, jotka vaan kirjoittaa, saa pari senttiä per kommentti tai pari senttiä per... Nyt tää on Facebookin uusi naurohymiö juttu. Ja se on alun perin varmaan tehty silleen, että sä naurat jollekin vitsille. Nykyään sä teet joku vakavan postauksen vaikka jostain, niin tää tietty porukka. Ihmiset aina löytää niin, käyttää asiat kyllä. väärin, right? Sitten tekee naurohymiöt sinne yhtäkkiä, että hauska juttu, että Niin silleen, että no ei vaikuta mun elämään. Sen sijaan toi NS-paskamyrsky antaa enemmän energiaa sille, että mä todellakin tiedän, että tämä on tärkeä asia, ja mä todellakin vien sitä eteenpäin. Ja myös sekin, että sun postaukset ja videot ja kaikki tällaiset, ne saa enemmän näkyvyyttä silloin, kun nämä ihmiset yleensä niin kuin antaa sulle enemmän takas. Niin. Ja sitten myös sekin, että aina tulee, että sä oot tehnyt jotain oikein tietyllä tapaa. Just näin. Mutta mä mietin vaan silleen, että miten joku voi niin kuin treenata rauhaa omassa elämässä? Se on hyvä kysymys. Miten sä treenaat rauhaa? Mä treenaan meditoimalla.